Korpi Forestas, tervehdys. Moikka. Moi. Me ollaan täällä tämmösin vähän niin kuin startup-meiningeillä näiden valojen kanssa. Toivottavasti näette meitä. Tuotantotiimin juttu ruuhkaa. Sekin, joo. Ja tänään halutaan niin kuin lyhyesti kertoa siitä, että miksi me myös ollaan niin kuin täällä polulla, eli oppiaksemme. Se on varmaan yksi niin kuin perusperiasioita, että, niin kuin, että jos me jotain tästä saadaan, niin me opitaan ihan törkeästi niin kuin uusia asioita. Sekä niin kuin, näistä, mitä tehdään, mutta myös sitten itsestämme. Ja kerta opintiellä ollaan, niin varmaan niin kuin ilmoituksen voisi sanoa, että me oltiin niin kuin viime keväänä osallistuttiin semmoiseen kiihdyttämään kuin Terkko Health Hub, joka antoi meille itse asiassa ihan huikeasti. Mä en olisi uskonut, että se niin kuin tämmöinen kiihdyttämä voi antaa niin paljon. Ja tästä jotenkin niin kuin ehkä innostuneena ja Mikon painostuksesta me ollaan nyt niin kuin, itse asiassa ei yhdessä, vaan kahdessa kiihdyttämässä mukana. Ja toinen niistä alkoi tässä näin viime viikolla, joka on TTA, Transformative Technology Academy. Ja se on tämmöinen maailmanlaajuinen. Piilaaksossa toteutettava, mutta sinne osallistutaan etäältä. Joo. Ja sekin oli Mikon idea, koska Mikolle sitä suositteli Eeppi, joka sen on käynyt. Kiitos Eepille. Joo, kiitti. Ja siinä nimenomaan se, minkä takia me lähtiin siihen, koska se transformative technology nimenomaan viittaa siihen, että tehdään teknologialla semmoista, joka hyödyttää meitä ihmisenä ja ihmisinä. Eli esimerkiksi mental health jutut ja mindfulness jutut ja mitä kaikkea siellä sitten onkaan, kaikkea mahdollista. Siellä on hurjasti ja sensorit ja kyllä. Biojutut ja tämmöistä näin. Ja katsotaan, mitä se tuo tullessaan, että viikko on ollut ja eli etänä tapahtuu, siellä on paljon luentoja, päästään niin kuin, niillä on oma platformi tai niin kuin niiden käytöstämme platformi, jonka kautta päästään niin kuin verkostoitumaan. Mun mielestä siellä toista tuhatta osallistujaa. Ympäri maailmaa. Kyllä, että on ihan makeita. Mä oon tänään jutellut itse asiassa chattailu yhden afrikkalaisen ja yhden saksalaisen kaverin kanssa. Joo. Et se on yksi. Tämä oli kuukauden tämmöinen tosi nopea rypistys, eikö se ollut? Oliko se jopa niin nopea rypistys? Kai taisi olla. Joo. Siitä pääsee osaksi sitä verkostoa ja silleen sitten jatkossa voi sitten syventää niillä oma konfa, johon voi päästä sitten Amerikan maihin. Et tosi makea tuolla siellä. Ja sitten, etteikö asiat sujuisi liian helposti, etteikö niitä olisi niin kuin kohtuullisesti niin startup-meiningien hengessä, niin me ollaan toisessa startupissa, joka on tämä kiihdyttämässä, joka on tämä Turun Business App. Ja sekin oli Mikon idea. Wow! Ja se alkoi itse asiassa tänään? Kyllä. Just oltiin siellä kick-off-tilaisuudessa, jossa tavattiin muut tiimit ja coachit tai nämä mentorit ja järjestävät tahot. Kyllä. Joo. Niin oli kivan olosta porukkaa, että oli hyvin erilaista eri kokemuksella eri aloilta ja heti oli hyvä ja lämmin meininki. Kyllä. Oli tosi makea, hieno fiilis mun mielestä siinä. Että ja se on sitten tämmöinen pari kuukautta kestävä. Joka kaksi kertaa viikossa iltaisin. Maanantai-keskiviikko, jolloin ollaan niin kuin mukana täältä mailen. Tuun tuolta Vihdistään tänne Turkuun ja mitä? 2-4 tunnin settejä ja se mistä siellä puhuttiin heti aluksi, mikä rupesi suoranaisesti saman tien aiheesta, on pitsaus. Infamous Mike Bradshaw tulee opettaa Sampoa pitchaamaan. Minähän olen jo Mikein kurssit käynyt vuonna 2012 ja 2013. Aivan, niin sinun ei tarvitse nyt. Minun ei tarvitse nyt enää. Joo.
tää lankesi minulle. Kiitti siitä. No ei, mulla on tota Terkossakin pitsasin ja tota, joo, se oli hyvä kokemus. Sika jännittävä ja kyllä se jännittää nytkin, mutta et katsotaan. Nyt tehdään uusi pitsi. Uusi pitsi tehdään. Uudella kulmalla. Kyllä. Ja tota, paljon varmasti muuta. Ja se mikä on tosi makeet, että tästä pääsee, niin kun, että me lähdetään ensi torstaina sinne Tampereelle. Siellä oli mikä Stream. Streamiin. Startup-festivaalit. Joo, sinne. Ja sitten sitä seuraavana viikkona, vai oliko se parin viikon päästä siitä, niin mennään tänne Eestiin. Kaunasiin. Oliko se jopa? Ei, se oli... se, Latviassa. Latviassa, joo. Mutta tota, makeit juttuja. Ei kun Liettuassa. Liettuassa, okei. Okay. Anyway, mutta ollaan menossa. Valtia maissa. Kyllä, ollaan menossa. Mutta niin kuin tuossa alussa puhuttiin, oppia ikä kaikki. Et, jos ei muuta jää käteen, niin paljon jää oppia. Joo, ja tätä kautta päästään taas niin kuin uusiin verkostoihin ja uutta sparrausta, uutta näkökulmaa. Niin on kyllä tosi hyödyllistä. Ja varsinkin kun tästä, niin kuin, tässä kiireessä kaksi tyyppiä tekee, niin se on niin kuin ihan väistämätöntä, että me saadaan niin kuin ulkopuolista tämmöistä tukea apua. Niin, kyllä. On ajatuksia ja tämmöisiä näin, että kyllä mä oon niin kuin superkiitollinen. Kiitollinen siitä, että näihin on päässyt mukaan. Kyllä se viimeksi toi niin paljon uutta. Ja niin kuin Mikko tuossa just totesi, että kaksiten kun tätä pyöritetään, niin ei riitä nämä aivot. Ei yksinkertaisesti. Ja mistä sitten tietää, että jos näiden kautta löytäisi vaikka niin kuin jotain tiimiläisiä tai jotain, että nimenomaan. Ketkä innostuisi. Että sitähän me tässä niin kuin koja haetaan että myöskin. Mutta varmaan sen pitemmittä puheitta. Me kiitämme Turusta, metsästä, mikä tää on, puuranka taas alla. Meidän valaistukset täällä hyvin. Kiitos saaneet. Valaistukselle. Kyllä, valomiehille. Joo, kiitos kuvaajille. Kiitos kuvaajille, kyllä. Ja kiitos sinulle. Kiitos sinulle. Kiitos sulle. Kiitos sulle. Kiitos meille. Kiitos teille. Heips.